Löysin kadulta kirjeen, myttyyn rypistyneenä, vihaisen katseen lävistämänä. Se puhui rakkaudesta, halusta uskoa, toivosta, joka viime metreillä kasvaisi suojamuuriksi ja haarniskoitujen armeijaksi. Kuka sen oli kirjoittanut? Kuka painanut? Kuka antanut? Kuka saanut? Kuka lukenut? Kuka kironnut? Kuka lopulta maahan polkenut? Nyt vastauksena minä, minun epätoivoinen, haeskeleva katseeni, pelosta tärisevät kädet ja kauhusta kuivunut suu, joka luki, ahmi ja tavasi. Joi pikarista elvyttävää mettä, vain tunteakseen kielen alla myrkyllisen kalkin ja harhaisen maun. Kirje, maa on sinulle liian puhdas. Liekkeihin sinut heitän, gehennan saastaiseen katkuun. We'll be right back.
Kirjoitin tänään mustaan kirjaan kuumeisena. Harhailin rivien välissä, availin sanojen salaisia ovia. Kuulin totuuksia valheista ja valheita totuuksista. Aika avautui karttana,
maan muodot aika janoin. Olin kuin uunin kylki, yhtä kuuma, yhtä pehmeä. Mielin ilmaa ja yskin liekkejä. Jokainen sivu piiltävää kipua, luvuissa rystyset murskaavaa painoa. Mutta lopulta, lopussa, pääsin viimeiselle sivulle. Käänsin takakannin, nauraakseni kaikelle. Houreiden heiveröiselle seitille. Mutta mitä näinkään? Mitä luinkaan? Etukansi, ensimmäinen luku, olipa kerran ainaan.
minä vielä loisin.